Olimme sopineet haastattelutapaamisen etukäteen Stakin kanssa, joka oli innostunut kertomaan oman tarinansa. Emme osanneet odottaa, että hän ei saavu paikalle. Tavoitimme hänet puhelimitse ja hän kertoi olensa nukumassa, unohtaneensa ja ettei ole kyytiä. Yritimme vielä aktivoida Stakia liikkeelle onnistumatta. Boris on tullut Suomeen 2 vuotta sitten osaamatta kieltä. Hänellä on selkeä tavoite sopeutua mahdollisimman hyvin ja pian suomalaisen yhteiskuntaan ja saada uuden ammatin ja työpaikan elätekseen perheensä. Hän on ponnistellut tavoitteidensa eteen etappi kerrallaan. Aina kun ihminen aloittaa nollasta, elämä on vaikea, alkuperäisestä tilanteesta riippumatta. Halu sopeutua uuteen ja saavuttaa tavoitteita tuntuu lähtevän ihmisestä itsestään. Matkalla tavoitteisiin saattaa altistua syrjäytymisen uhalle. Staki lupasi soittaa meille vielä 5 minuutin kuluttua. Hänestä ei ole kulunut mitään. Mitä Stakille tapahtuu?